No niin, morjens, se on Jomsa täällä ja me ollaan nyt täällä Morkamin Kultalassa tai minä tykkään sanoa Pellisen kämpällä. Ja tämähän on tämmönen muinainen ja nykyinenkin oikeastaan tämmönen Lemmenjoen kultamaiden keskipiste. Ja nykyään tämä on tosiaan niin, tai no tuossa on niinku autiopuoli ja sitten tämmönen vuokratupa. Siihen sisältyy tuolla on rantasaunaa ja vähän muutakin palvelua. Tosta näkyy noita etäisyyksiä kuinka pitkälti on mihinkin suuntaan. Tosiaan nyt ollaan justiinsa tulossa tuolta Kairejalta, niin päätettiin pysähtyä tässä pikkusen puhaltelemaan ennen kuin jatketaan tuota ryskettä tuonne alamäkeä kohti. Niin katsellaan vähän ympäriltä, miltä täällä näyttää. Minun omat muistot tietenkin tänne Pellisen kämppään ja Morgamojaan liittyy lähinnä noihin kullanhuuhdintakauden päättäjäisiin, joita ruukattiin pitää 90-luvun alkupuoliskolla. Tai itse asiassa mä en ole ihan varma mihin asti niitä piettiin. Mutta tämä Kultala oli se päämesta, missä näitä kekkereitä piettiin. Ja ne oli melko isot festit silloin. Itse asiassa mä kaivoin pari valokuvaa sieltä ajalta, että tästä voi katsoa miltä silloin näytti. Ja siinä näkyy tuo pinkkipipoinen poika, niin se on minä. Ja tässä kuvassani vuosi on 1990, jos uskomme tuon kuvan taustaa. Paikkahan on täynnä legendoja ja tämä on nimenomaan juuri se mesta, missä tämä kuuluisa Petronellakin on ollut kokkina kullankaivuuporukalle, joka itsessään on täynnä pelkkiä legendoja. En niitä tässä erikseen nimeämään sen kummemmin, mutta sanotaanko nyt, että täällä on melko kovia jätkiä ollut. Syyskuussa 1949 tietenkin tämä Pellinen on siitä erikoinen paikka, että täällä perustettiin Lapin kullankaivajien liitto. Ja sen seuraukset on olleet kyllä melko merkittäviä. Aika moni varmaan Suomen nykyistä kaivajista on aloittanut liiton valtauksilla. Morgamoja yhä edelleen kiehtoo ja on edelleen sellainen mystinen paikka. Tuntuu, että siellä ojan pohjassa jossakin odottaa edelleen aarteita ja varmaan siellä onkin jotain. Mutta ehkä se on parempi antaa jo nyt levätä hetken aikaa ja odottaa seuraavaa jääkautta, joka kylvää nämä maat taas uudelleen. Nykyään tämä Pellisen kämppä tai Morgamojan Kultala on tällainen turistien tällainen risteymäkohta, sanotaanko missä ensimmäinen etappi Kultahaminasta käsin, ja täällä on peruspalvelut, muun muassa roskien lajittelu sekä vessa löytyy tontilta. Alueella on myös telttailupaikka ja aika usein siellä jengiä näkyykin tästä, kun tulee silloin tällöin mönkiä laitettu ohi, niin kyllä tulee vähän semmosia katseita aina. Vanhoja kaivuita on jonkun verran tietysti vielä jäljellä ja niitä on tästä silleen kivasti vähän niin kuin raivattu esille, jotta turistit, jotka tästä ohi kulkee, niin voi katsella niitä. Siinä on tietenkin se ongelma, että aika helposti siinä iskee houkutus turistilla mennä sinne hyppimään ja siihen onkin laitettu tämmöisiä infokylttejä, että sinne ei passaisi mennä, kun riventerit saattaa kaatua ja siinä voi tulla vahinkoa sitten. Ja tosiaan nyt riventereitähän siellä vielä näkyy ja Morgamoja itse virtaa vielä siellä vanhojen monttujen pohjia pitkin. Ne on todella vakuuttavan näköisiä nämä kaivannot. No, tää oli tämmönen vähän lyhempi setti, mutta me jatketaan tästä matkaa kohti Haminaa. Katellaan.